Eräs tapa käyttää peliä on tietysti se, että voi harjoitella monipuolisemmin rytmistä soittoa pelin mukana tulevan apuorkesterin kanssa. Eli käytännössä voisi ajatella vähän sillä tavalla, että tässä tämä Mubik on ikään kuin digitaalinen soittorasia. Soittorasiassa pyöritetään kammesta. Tässä taas sit pyöritetään sormea ja otetaan tästä vaikkapa yksi kappale, jossa sitten pelaaja tulee soittaneeksi saksofonia ja pianistin kanssa ja katsotaan, miten siinä käy nyt sitten. Näin. Pieni kompastelu vei yhden tähden ja sain kaksi tähteä, mutta samassa yhteydessä pisteitä kertyi niin paljon, että pääsin etenemään seuraavalle tasolle ja siitä peli muistuttaa. Onnitteluun. Eli onko tässä ennen kaikkea rytmistä kysymys? Tässä on rytmistä kysymys tässä talent-moodissa, eli pyritään soittamaan se kappale sillä tavalla, kun se on alkujaan kirjoitettu. Muita asioita, mitä täällä pelistä löytyy, on se, että meillä on täällä tämmöinen infopainike, josta me nähdään taustat näistä kappaleista. Eli tässä voi tutustua sitten, että äskeinen kappale oli nimeltään The Entertainer, ja täältä löytyy sitten tiedot säveltäjästä, ja koska se on tehty, ja muuta mielenkiintoista tietoa kyseisestä kappaleesta. Sen lisäksi on mahdollisuus myöskin kukin kappale katsoa sitten YouTube-videosta, ja sitä kautta päästä fiilistelemään näitä kappaleita sitten videoiden muodosta. Ja niin edelleen. Ja halutessaan voi pelaaja myöskin nostaa sähköisesti iTunes-verkkokaupasta kyseisen kappaleen tai vaikka albumillisen Scott Joplinin sävellyksiä tai muuta sisältöä.